Niin, Jaakko Kyllönen, vepareita vastaan hyvä tulos. Siitä teille voitto ja taisit tällätä siinä vielä hattutempun. Kerropa tunnelma. No ihan hyvä se on, että tähän ollaan santsattu. VP on just se, mitä vastaan ollaan pelattu tiukasti. Ja nyt me voitettiin. Kyllä, kyllä. Teillä on hyvä liike ja tasainen ryhmä kaikkinensa. Joo, on tasainen. Joo. Miten muuten tämä kausi on mennyt? Se on mennyt oikeastaan odotusten mukaan. Että on siinä pari sellaista vähän kaivartumaan jäänyt tappia tullut. Ja P17 meni vähän huonommin sitten. Mutta P15 on ihan niin kuin hyvä alku kanssa. Onko Veiterä peräti mestari suosikki? En mä tiedä suosikki, mutta ainakin sinne me tähätään. No niin, hyvä. Kiitoksia. Nestori Nepa Moisio, myös VP on tasainen ryhmä ja teillä pallo liikkuu ukolta toiselle. Mihin tänään teidän peli sitten hyytyy? No, ei saatu oikein omaa peliä käyntiin, ei oikein kiertänyt pallon alalla. Vähän Veiterellä oli tosi hyvä puolustus, ei päästy sitä kaarelta läpi ja sitten lyötiin aika vähän. Koko ajan sumppuun työdettiin yksinään, pallo olisi varmaan liikkua vähän enemmän. No. Mitäs mieltä te olette molemmat tästä väliturnauksesta tämmöisenä kilpailumuotona kesken kauden? Tää on ihan mukava, kun pääsee niinku testaamaan muitakin pohjoislohkon joukkueiden tasoa niinku keskellä kautta. Et tietää vähän missä ollaan. No. Ettei lopputurnauksesta tule ihan yllätyksenä. No. Pääsee kokeilemaan haastamaan kärkiporukat. Joo. Mitä on haastattu toisessa. Joo. Kiitoksia teille, tsemppiä. Joo, kiitos.